Kato, tossa on mopo. Ei oo enää! Tien suljettu! Ei myöskään ole enää! Katulla on joku tyyppi! Mitä vittua se siellä tekee? Saatana mitään ilmaisia kyytejä liftaille tarjoa! Pomo, miten te selitätte ton äskeisen? Niin minkä? No te rikkoitte äsken 97 autoa, kun kaasitte lentoasemalla. Te ette voi enää rangaista meitä, kun te tunsitte autoa enemmän kuin me yhteensä. Tää oli pelastusoperaatio. Meidän piti pelastaa toi nainen Tolt Enrikkeltä. Vai niin? Aha. Mitä täällä oikein tapahtuu? Miksi me toitte meidät tänne? No, Enrique. Me saatiin sut vihdoinkin kiinni. Enrique Pepito Sanchez. Etsintä kuulutettu 97 eri maassa. Huijauksesta, varastamisesta, petoksesta ja paskomisesta. Mitä paskaa te puhutte? Enrique on varakas mies ja me mennään Espanjassa naimisiin. Enrique, hän on tunnettu hurmuri. Hänellä ei ole penniäkään rahaa. Hän pöllii naisten rahat ja katoaa sitten kuin irreaalinen pieru Saharaan. Enrique, miten sä pystyt edes katsomaan itseäsi peilistä? Senkin rotta. Mitä sä edes teet niillä rahoilla? No mulle sanottiin työvoimatoimistossa, että mun pitää hankkia töitä, mutta mä en oikeasti osaa tehdä mitään. Sitten mun äiti sanoi, että mä oon niin komean näköinen tyyppi, että voisin tienata sillä rahaa. Äiti siis koulutti mua, miten hurmata naisia ja pöllejä niitä rahoja. Tämä on kaikki siis mun äidin idea. Siis oliko se kaikki sun äiti-idea? Mitä ihmettä? Oikeestiko? Vai niin? Missä sun äiti sitten on? Se juo margarittoja Ibizan rannalle ja mä lähetän kaikki rahat aina sillä. Kusipää, valehtelija! Hei, rauhoitu nyt! Oikeesti jatka vaan. Ai ette, mikä ihana mies, Harry. Kiitos kun pelastit minut. Mä tekisin mitä vaan sulle, Stella. Tästä ei sitten hiiskaustakaan kenellekään. Kyllä, Pomo. Missä rahat on? Äsken ne oli tässä. Missä Enrique on? Se on karannut rahojen kanssa. Enrique! Äkkiä perään!